Nyt tämä poika kyllä lähtee kotiin. Saatana hulikaanit. No niin, se siitä ja sen kestävyydestä. Tuli myös kysyyn partavettäni, mutta sä oot näemmä juonut sen jo. Mitä? Että missä on mun parta... Missä on mun partaveteni? Se on hävitetty. Talteen otetun päihdyttävän aineen laatu ja määrä. Tsinginskan nimistä partavettä puoli pulloa, kaadettu viemäri poliisiasemalla. Hävittämisen suoritti vanhempi konstaapeli Hautamäki, todisti nuorempi konstaapeli Jäkälä, nuorempi konstaapeli Kataja. Pahas irrottaen vyös. Katsos nää tämmöiset rikkinäiset vyöt, niin nää on kovassa huudossa Hämeen perässä. Teet kuule hienon ensivaikutelma. Mutta muista puhua niille maalaisille sitten hitaasti ja selvästi. Ne ei muuten nääs ymmärrä. Mitä sä sanoit? Ja, no niin, se pikkuasia on sitten selvä, konstaapeli. Me lähdemme nyt Reinikaisen kanssa lounaalle. Täällä on kovin synkkä tunnelma, konstaapeli. Sosiaalitiloissa pitäisi olla leppoisampaa. Lisätään tomaattisosetta ja alustavasti keitettyä käristettyä sipulia. Siivilöidään ja lisätään sinappia. Tästähän puuttuu Reinikaisen allekirjoitus. Lisäksi tarvitaan 1,5 desiä kermaa, 200 grammaa viinirypäleitä ja runsaasti pieniä paloja voissa paistettua valkoista leipää. Kuuntele ensin aivot juoksevassa kylmässä vedessä ja poista samalla se ohut kalvo, joka peittää verisuonia. Se tahtoo jäädä kiinni koimuun. Jos tämä poistaminen osoittautuu vaikeaksi, liota aivoja suolavedessä tunnin ajan ja yritä uudestaan. Kun kalvo on saatu pois, pane aivot kattilaan, peitä ne maidolla ja kiehauta 5 minuuttia. Kaada maito pois ja säästä se kastiketta varten. Viipaloi aivot varoen, että ne pysyvät lämpiminä ja kaada niiden päälle voisuus.